Settlementtiasunnot on voittaa tavoitteena järjestö. Ja sitä kautta tosiaan se on toimiva konsepti, koska vuokrat pysyy samana ja täällä on tosi paljon yhteisöllisyyttä mukana tässä toiminnassa ihan niin kuin taloyhtiön tukemanakin. Meikäläisen nimi on Jukka Matias Ketotokoi. Asun tässä pohjakerroksen yksiössä. Taloyhtiö on todella pieni. Täällä muistaakseni oli 40 asuntoa kokonaisuudessaan. Pienet piirit, pienet porukat toimii hyvin sekä viestintä että niinku porukalla ihan huumorintaista lähtien kaikki. Että siis jos nyt oikeasti tarvitsee täällä näin johonkin hommaan jotain ihmisiä, niin kyllä ne saadaan sieltä kaivettua esille. Tässä kyseisessä tilassa löytyy kaikki tämmöiset kahvit vastaavat. Että kyllä täällä vaan kummasti aina populaan aamuisin juomassa kahvia ja lukemassa lehtiä. Täällä niinku ihmiset on keskenään tekemisissä. Ja meillä on yhteisiä tapahtumia. Jos joku on jotain täällä halunnut järjestää, niin se ollaan kyllä hoidettu, että saa järjestetty. Ollaan järjestetty täällä esimerkiksi jouluruokatapahtuma, talkootoimintaa, juhannuskekkeriä. Tapahtumat on siis ihan yksinkertaisia. Pääosin liittyy ruokaan. Meidän taloyhtiö on siinä, mistä saa olla todella toimiva. Kaikki lähtöisiä ihmisiä on, mutta ongelmia ei tuota kenellekään.